I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Groupies fall in love. I'm like, bitch, you must be tripping. I'm just trying to fuck, and she just needs tuition. Why you trying to stunt? You need to play your own position. Never gave a fuck, and nothing about me changed. Still roll up them blunts. Got diamonds in my chain. Yeah, you heard me. I got diamonds in my chain, and it don't make a difference if you crying in the rain. 200 shows, I'ma kill more. I just sold out that Fillmore. Got a million, make a mill more. The #1 spot on the billboard. Yeah, people lie, numbers won't keep me high. Drugs is close, growing up, cold cup. Watch the world go up in smoke. I like my music real loud, real loud. Can you turn that shit up for me right now, right now? Here it come, there it go. Ask your homies, ask your hoes. If you didn't, now you know. Never keep your pockets low. I like my music real loud, real loud. Can you turn that shit up for me right now, right now? Here she come, there she go. Never chasing after hoes. If you didn't, now you know. Never keep your pockets low. I'ma get that Grammy soon. Fuck your magazine. Jordan gonna hand me shoes. Still fuck your magazine. Have my team in that pack with me. Got a germ beat banging in the glass lane. When I went to every high school class to be tryna fuck the female faculty. I'm a crazy little fucker, think my head done went away. I experiment with drugs, but I won't never fuck with gay. I just made $1 million, still I think I'm underpaid. Fucking with me, kid, no way. When you meet me, better stand up straight. Talk out raps, yeah, I got raps. Tryna talk shit, better think about that. For the pesos, getting bankroll, I'ma lay low, chill. Then let that stack. People lie, numbers won't keep me high. Drugs is close, growing up, cold cup. Watch the world go up in smoke. I like my music real loud. Täh. Karvaammet. Paskaavun liikkeet. Niin. Ota. Onko joku ihminen? En tiedä teet tullaanko semmonen ohjelma ja syyttä. Mä oon saatana onnenut sitä. Tää on meidän lossa. Mutta saatana 2-3 ihmistä. Mulle ei koskaan vittu, ei vittu, mä oon yleensä ammassa alaikäinen. Mutta onko tullut kynttillä? Ei olla. Eikö oo? En polta. No saatan. Lähdekö sä kyllä? No ei kyllä oo vittu. On sulle kynttillä. Se on tossa nyt. Voi helvetti. Tääkö on mun vielä saanut elämä? Sinä et oo alle 16 vuotta. Eikö oo? 17 mä lehdin. Joo. Tiedä. Tiedätkö muuten moposta? Et tiedä yhtään. Tiedätkö muuten kun ennen vanhaan lähdettiin pakkareitten niinku mulla on. Tiedätkö muuten yhden jutun mä voin sanoa vaikka satanan. Mä asun Huisissa, en tiedä missä asuu sinä. Mä oon satanan. Kotona. Kotona. Niin kotona on tietysti kyllä. Mä aina sanon kotona. Mut tiedä. Mutta mä sanoin, että tonni petä. Mistä? Lähetään. Mistä Että ton? mä ajan 102 kilometriä vittu 50-vuotiaana vielä. Keolitan saatana puolun. Ihan oikein. Joo. Mä en tiedä. Yhden jutun sanoo ihmisiä. Mä sanon. Jotka olisi. Tiedätkö yhden jutun asti olisi tullut lennoksi? No en oo ehkä Minäpä oon. Anna me. Tiedätkö mitä mä teen? No. Kerrotko mulle? Tiedätkö tulkitaan läpi? Käpe aamu. Tiedä. Niin. Tiedä sen. Ihan ihmisiä. Aina ihmisiä. En koskaan. Mä oon aina sanonut siitä. Mä en tapa koskaan. Hyvinkäällä mä tapoin yhden ihmisen. Minkä vitun? Kuuntele. Tää. Miksi? Porksari. Ja minä annan puhelun. Saat kysyä mun mojalta. Tappo. Ei minua Ei silleen kun niinku... voi, mut mä oon aina sanonut sille, ei oo mitään sille. Ei se oo mitään helvetin leuhti. En minäkään oo. Ja minä toivotan teillekin kaikki rahoitteet. Ei se oo siitä, että kuuluu jätkä on. Ei, lähdepä istuu sukevalla linjalla. Ei tapas. Lähdepä. Ei pidä rikoksi. Mä sanoin, että ei siinä lähetä linnaan. Niin. Vielä.
Sitten sen jälkeen kun mennään, tiedätkö joku ihminen, tapa, sä istut 10-2. Sitten tiedät, että miltä tuntuu. Et ihan, mä sanon kaikille teille, et koskaan saatana tehdä sitä paskaa, mitä mä oon tehnyt. Niin. Se on jo isompi nopo kuin sulla. Minkälainen mopo? Tuolla on se. Niin. Se oli Minkä merkki? pappa tuntuu. Pikkusen kiristetty. On semmonen merkki. Ootko nähnyt? Enpä tiedä. Eikö? Uitissa vittu. Se pyöritti poliisitutkaan. 98 tyttöä, se oli tuossa Sutkaa Esko-puolella. Joo. Sen verran. Mutta. Voi helvetti.